vetää vielä pommiin Kukkoseen ja siitä riistopaikka Grégoire! 1-0! Siitä tulee kyllä todella loistava peli, todella loistava karvaus ja riiston kautta. Thomas Grégoire siirtää Lukon 1-0 johtoon, kun 10-33 on pelattu ottelun avauserää. Se on tehopuolustajan kauden 11 maali, 37. tehopiste ja loistava päätypeli. Kessner syöttää ja Grégoire napauttaa. Tilaa Lukko riistää, Kessner pieni peli ja maalin eteen. Siinä on Henri Ikonen, pääsee kaksi kertaa kääntämään. Nyt tulee hyvä lähitorjunta kahteen otteeseen Nike Malikilta. Malik on joutunut haastajan rooliin tällä kaudella. Oskari Setänen on noussut KK:n ykköstorjujaksi. Tässä on ollut kyllä isoa oppia tietenkin Malikillekin toisella liigakaudella KK:ssa kuin viime kaudella. Malik oli häikäisevän kova debyytti kaudella. Paljon. Nyt tulee Henri Ikonen ja tulee Kessnerin kanssa. Kessner, nyt on paikkaa! Malik torjuu tämän. Suoraan siihen logoon osuu tämä laukaus. Mutta Malikilta mieleen hyvä tärkeä torjunta. Kätisyys sopii kyllä tässä erinomaisesti raitin puolelta laukovalle. Kessnerille myöskin. Oponen hyvin kontrolloi kiekon, kääntää sinne maalin eteen. Jälleen on irtokiekko, Ratinen Vispa! 1-1! Oponen toimittaa maalille. Ja nyt on kyllä loistomaltti myöskin Saarijärven pojalla Samuli Ratisella. Ja tämä ottelu on 1-1. 2.35 pelattu ottelun toista erää. Siitä Loposen kiekko maalille ja Ratinen taistelee. Ja nyt on kyllä loistava maltti myöskin siinä Jukurin edessä. Vispaa niin, että ei ole enää Jukurillakaan mahdollisuutta tuohon reagoida. Kessner katselee vähän hölmistyneenä, mitä Ratinen tekee. Sieltä sisään Nymanen, katse sinne viivan suuntaisesti. Päivärinta tulee rystipuolta, Nyman laukoo! Ja Lukko johtaa 2-1! Siinä kiekko on jo vähän karkaamassakin, mutta se sopii täydellisesti Lukon ja Linus Nymanin käsikirjoitukseen. Ja 1.43 on pelattu ottelun kolmatta erää, kun Lukko jälleen maalin edellä, maalintekijänä Linus Nyman. Kauden 7. maali ja 9. ottelun maaliton pätkä loppuu tähän. Ja se tulee siitä päivärinnan pelin jälkeen. Hyvä haastattelu on edessä ja kamppailu jatkuu, peli jatkuu edelleen. Ja nyt siinä menettää sitten jo koko pelaaja Hanskas. Andersson laukoo vihaisesti, lähtee ja kimmokkeena yli. On kärryillä siitä, mitä tässä pitää tehdä. Siinä on viimeisin Linus Anderssonin paikka. Ja tässä tuo kamppailu, jossa hetken aikaa siinä on. Axel Ottosson ilman hakin. Ja sitten mennään jälleen. Ja nyt on sitten Tarmo Reunasen nosto ja aivan keskelle. Aivan keskelle 56 sekuntia. Ja Tarmo Reunanen näyttää, että tarkkuutta löytyy. 3-1.